moisturizing tarkoittaa kahta täysin eri asiaa. Näiden kahden ero selittää sen, miksi sun iho tuntuu rutikuivalta silti, vaikka sulla olisi miljoona kosteuttavaa tuotetta. Tämä on ihan super hämmentävää, koska suomen kielessä nämä molemmat kääntyy sanaksi kosteutus. Kuivalta ihotyypiltä puuttuu ihosta öljykosteutusta, eli lipidejä. Ilman tätä öljykosteutta vesikosteus pääsee haittuu iholta heti, ja iho tuntuu karhealta ja herkältä. Tätä öljykosteutta tuo nimenomaan ravitsevat, eli moisturizing-tuotteet. Esimerkiksi kasvovoiteet on suurin osa tämmöisiä. Kuiva iho on ihotyyppi, mutta pintakuivuutta eli kosteusköyhyyttä esiintyy ihan kaikilla ihotyypeillä. Etenkin täällä Suomessa kylmässä ilmastossa. Vesikosteutta saa näistä hydrating-tuotteista, eli karkeasti kasvovesistä, seerumeista, sheetmaskeista. Kasvovoiteissa on myös vesikosteutta tuovia aineita, mutta ensisijaisesti mä suosittelen kaikille kasvovettä. Jos sulla on pintakuiva iho ja sä hoidat sitä vaan tuhdimmilla kasvovoiteilla, niin sillä öljykosteudella ei ole mitään, mitä se lukitsis sun ihoon. Ja silloin sun ihon tila ei parane. Jos sulla on taas kuiva iho ja sä käytät vaan vesikosteutta tuovia tuotteita, niin se kosteus pääsee heti haittuu pois, koska sä et lukitse sitä ihoa mitenkään. Jos tää oli sulle uusi juttu, niin pistä mut seurantaan, koska mulla on paljon lisää tällaisia asioita, mitä ihmiset ei yleensä ehkä tiedä.